Tuula Polvi. Ja numero 9. Ja numero 9 Niina Koukkula. Annetaan yleisön vähän ihmetellä pisteiden antoperiaatteita. Samalla tytöt ennättävät valmistautua uudelle juhlapukukierrokselle. Lopullisen päätöksen tuomaristo tekee perinteisesti käsiäänestyksellä. Tuomariston sihteeri Pertti Himberg luovuttaa minulle pian kilpailun tulokset kirjallisena. Mutta sitä ennen päästetään Mikko Alatalo esiintymään. Mikko tuo toisenlaisen näkökulman näistä missikilpailuista. Niin, nythän on niin, että tuhansittain ja tuhansittain on tehty lauluja kaudille naisille, missityypeille, johon tavallisella jätkällä ei ole mitään mahdollisuutta, ei mitään charkoa. Mutta sen sijaan ei ole tehty yhtään laulua normaalille suomalaiselle perusämmälle. Siis normaali suomalaiselle naiselle, joka on ruma, tyhmä, vanha ja köyhä. Tässä on, hyvät suomen naiset, teille ikioma kappale. On laulettu Armille ja Sylvialle, on laulettu Assille sekä Dajanalle, pikkuneidille porvolaiselle. Mutta se päähän nousi niille kaikille. On karu todellisuus erilainen. Ja tavallinen suomalainen perus M eli nainen, jäkäti, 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 on varmasti laulun arvoinen kuin mikä tahansa, sanokaamme jopa ihminen. Lepakko lentää, kiemurtelee kyy. En todella tiedä, mikä on rakkauteni syy. Sä oot ruma ja köyhä ja moraali taas löyhä, mut silti minä laulan vain. Etkö ookin ikipäiväks mun, baby, oothan ikipäiväks mun. Mä varmaan olen keskimäärin onnellinen mies, kun sinä olet ikipäiväks mun. Kyllähän sä tiedät, kultaisella ei keskimäärin onnellinen, niin kuin nykypäivän Suomessa pitää olla. Jos on liian onnellinen, tulee verohallitus. Jos on liian onneton, tulee sosiaalihallitus. Joo. Oh, mä muistan vielä päivän, kun toi sinut vanhempieni luo. Ne katso sua vähän pitkään ja sanoi, että mikä helekkarin kummitus on tuo. Ei tuo sankaan liisas ole ihan viisas, mut silti minä lauloin vain. On tuo tyttö ikipäiväks mun, baby, hän on ikipäiväks mun. Ei pääse arsenikillakaan eroon, juu. Mä varmaan olen keskimäärin onnellinen mies, kun sinä olet ikipäiväks mun. Mutta hyvät herrat, muistakaa. Naisen kauneus on miehen silmässä, raapusti Shakespearekin runoihin. Se, mikä illalla näyttää hyvännäköiseltä, ei välttämättä aamulla enää sitä olekaan. Oot ehkä pelottavan näköinen, mut kiltti lapsille. Oot juuri sitä, mitä halusinkin. Yksi juttu mua häiritsee, kun sä keität vedenkin pohja ja kotitalousopistonkin oot käynyt. Kun kerran kutsuin pomon iltaherkutteluun, hänet ambulanssilla pian vietiin vatsahuhteluun. Sä otit paistin uunista, minä potkut duunista. Ja silti olin onnellinen vain. Mestari kokki Pariisista meillä, juu. Yksi juttu mua häiritsee kaikista eniten. Sä et taju vitsejä, ja vaikka sulle 3 kertaa toistetaan. Ja kutsulla juot liikaa, ja aina rupeet strippaamaan tyhmyydelläs häpäiset, mut silti läpäiset herkän kohdan mun sielussa hain. Etkö onkin ikipäiväks mun, baby, oothan ikipäiväks mun, ei kuole hirttämälläkään. Mä varmaan olen keskimäärin onnellinen mies, kun sinä olet ikipäiväks mun. La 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 la. Tuomariston harkinta-aika on päättynyt. Kerrotko sinä vai kerronko minä, miten nämä pisteet? No, tuomaristo on laskenut ne manuaalisesti. Ja päästäköön nyt sekä yleisön että tytöt jännityksestä. Antakaa nyt ne tulokset. Kiitos. Kiitos.
siellähän tytöt tulevat vielä. Tuomariston päätös on minulla tässä. Hetkeä vähän pidennettiin. Rakkaat katsojat ja harvinaisen kaunis studioyleisö. Miss Suomi 1962, Kaarina Leskinen. Tervetuloa. Ja Marja Kinnunen, Miss Suomi 1985, tulee kruunaamaan. Ja sitten asiaan. Lehdistön ihannetyttö tänä vuonna on tyttö numero 8, Tuula Polvi. Valokuvauksellisimman tittelin saa tyttö numero 8, Tuula Polvi. Toinen perintöprinsessa, Saila Saarinen. Ensimmäinen perintöprinsessa, odotamme vähän. Ensimmäinen perintöprinsessa, Maarit Salomäki. Ja sitten oikein jännittää, jos ei ole tähän saakka jännittänyt, nyt ainakin. Miss Suomi 1986, Tuula Polvi. Tuomaristo perustelee valintojaan. Tiedän, ken on herkkaisin, arvaan, ken on sydämet nuosaan liikkeihin. Tuomaristo kertoo, Tuula Polvi, hyvä kokonaisuus, suomalainen, muuntautumiskykyinen. Maarit Salomäki kakkonen, kuvauksellinen, upea, säteilevä. Saila Saarinen, uljas, ladylike, edustava. O
oikein paljon onnea voittajille ja voittajien kanssa sisarille. Kiitos studioyleisölle. Kiitos teille siellä kotikatsomoissa, jotka olette olleet mukana jännittämässä Miss Suomea 1986. Kiitos kaikille. Näkemiin. Sillä yksi vain on, ken katsellaan voi, vaik himmentää auringon. Mut palvoa vaan mä kaukaa saan, en omaksi kon sanan. Tiedän, ken on kaikkein kaunein, tiedän, ken on herttaisin. Tiedän, etten kauniimpaa saa nähdä, mihin.